Nyt tämä tyvi on hoidettu, niin ruvetaan katsomaan tätä runkoa muutenkin. Eli jatketaan tätä arviointia, miten siitä tehdään tukkeja, eli apteeraamista. Tämä on ihan ykkönen, tämä on ihan mahdottoman tärkeä. Ei sitä sillä lailla voi vaan pätkiä, että mä tarvitsen sen ja sen mittaista sahatavaraa tosta poikki. Kyllä siitä täytyy katsoa, että missä kohtaa mutkia ja kuinka paljon se kapenee ja onko siinä muita vikoja. Tässä esimerkiksi tuolta tyvestä, niin tähän on varmaan tälle kohtaa semmoinen vähän reilu 3 metriä. Tässä on vähän ensimmäistä mutkaa ja sitten tässä on aika huomattava kapeneminen tällä kohtaa. Mä laittaisin sen tosta poikki, vaikka tulee lyhyt tukki. Siitä saa 7 tuuman pelkan vielä. Saa aika hyvää, 6 saa todella hyvän. Siitä tulee 2/6, eli 50 kertaa 150 komiaa muutama lankku. Ja sitten näistä sivuista niin, ja tältä puolen niin saa muutaman nätin laudan. No, tosi nätin laudan. Toi tyvitukki, eli tästä tonne päin, niin sehän on aina se paras. Siitä sitten seuraava, niin se ei olekaan niin helppo. Kapenee taas lisää ja on useampi mutka. Mutta jos ei nyt mahdotonta tavoitella, niin siitä voisi katkaista. Ja vaikka kylmä hileästi, vaikka se kapenee niin hirveästi, niin vaikka tosta poikki. Tämä on 4 metrin tukin vielä, 4 pelkka, 2/4 ja kyljistä laudat. Tulee vähän iso-oksaisia lautoja, mutta kyllä ne reivilautona menee. Tuo loppu sitten onkin, on ihan polttopuut. Sitten muutama sana tuosta karsinnasta. Ihan harmittavan usein näkee, että on tällään jätetty. Tämä ei ole kyllä oikein. Siitä näkee, että se, joka sitä puuta on sahaillut, niin ei se kyllä ihan mahdottomasti siitä hommasta tiedä. Kyllä se karsinta täytyisi olla tuollain pinnan myötä, niin kuin olen tuossa nykässä. Sitten tässä on hyvä, täällä on tämmöistä poroa täällä latvassa. Nämä on ainakin varsinkin, kun tuossa tyvitukissa on tämmöistä näin. On pihkalla tämä puu itteensä korjannut. Niin aina on syytä epäillä, että siellä on jotain muuta kuin puuta. Nimittäin tämä sahurihomma on semmoista, että sahataan puuta, ei muuta. Että onko siellä nauloja, piikkilankaa, voi olla ampukiveäkin. Kaikki on tullut löydettyä. Ja aina menee terä pilalle. Joskus on mennyt, että on tullut täysi tuhokin terälle. Nämä on semmoisia, että siinä puun pätkimisvaiheessa nämä täytyy sitten huomioida ja tämmöiset kohdat täytyy ottaa vallan pois. Näitä puita, kun tässä kaatelin tuonne sahalle, niin en tiedä huomasitte, kun otin siitä yhden tämmöisen pienen näreen pois. Ja tässä on vallan mahdottoman hieno tämä. Mahtaako tämä mun kamera? No niin, nyt tarkentaa. Kattokaa, tässä on nyt semmoinen puu, mitä mä meinasin meidän kirkkoveneen kaariin. Tämä on alikasvos 6 ja siellä on mahdottoman tiheät vuosirenkaat. Tossa on 1 ja tossa on lisää ja tuo takana on vaikka kuinka monta. Nämä on niitä alikasvoksia, mistä tulee veneen kaariainesta. Näistä ne ennen teki kelupaatteihin vallankaaret. Näistä me tehdään, mutta annetaan niitä olla tuossa vielä pystyssä, kun mä en ole nyt ihan varma, että millä mä ne jalostan. Tarvitsisiko se vetää isolla vannesahalla vai menisikö se tuolla sirkelillä, mutta pystyssähän ne säilyy. Kyllä me ne siitä saadaan. Tää on hyvä homma.